Maritonkin, mitä sanoisit, jos sanoisin, että kirja tulee tuohon, tuohon, tuohon ja tuonne alas? Kattokaas pojat tätä, mistä ne lähti. No, tuohon, tuohon, tuohon ja tuonne alas. Vielä kerran. Tämä on sitä satunnaisuutta 2-2 petillä. Tämä on sitä satunnaisuutta. Me ei nyt saatu 7 yrityksellä tuota kulmaa tuolta eikä tuota keskustaa. Meillä kävi niin mahdottoman huono tuuri tässä, että... Ja näytetäänpäs täältä pelin logista nyt sitten tämä satunnaisuus uudemman kerran, jos se on jo tänne merkattu. 4-7-3 voitettiin. Ei ole vielä merkattu sitä sinne. Otetaan uudestaan. Katsotaan, että koska se tulee sinne. Tämä on ihan live, ei ole mikään nauhoitus, tiistai 5. marraskuuta, ei ole vieläkään. Se kestää semmoisen merkkaaminen näköjään, 10,5 € rahaa. 4 €, joo. No nyt on 4 €, katsokaa millä kasoilla se tuli. Tämmöisillä kasoilla, tosta lähti tommosia, sitten tuli tämmöisiä kasoja. Noin, ja 26 on siinä se summa. Siinä on toiseen kertaan 26 toi summa. Siinä on kolmannen kerran 26 toi summa. Ja sitten on toi 7 ja 9 paikat. Ja siitä lähti ne molemmat. Nyt alkoi Otherworld. Siitä ensimmäinen, noin, oliko tutu paikat. Siitä toinen, oliko tutu paikat. Siitä kolmas, oliko tutut paikat. Siitä neljäs, oliko tutut paikat. Siitä viides, oliko tutut paikat. On nyt kuudes, juu. Tämän mä jo näytinkin tässä videolla. 7. Semmonen satunnaisuus se, mutta tässähän ei vikaa ole. Kertoo Lotterin inspektioon, Ruotsi vai Norja, kumpi se nuo. Ja korkein hallinto-oikeus ei näe siinä lausumassa virhettä. Summerun.